No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin ja päätin vielä kuvata samalla tässä Peltolan video numero 777, varmaan se on 15 kohdista pelistä. Ja tarkistus, toimiiko lataus? Kyllä toimii. No niin, lähdetään siitä. Kahvilaita on tuosta tulemaan, on jo tullut, mutta täytyy vähän tuolla odotella. Kahvi vielä valuu loppuun ja pisarvoitan se sieltä. Ja Peltola ykkönen, varmaan se 15 kohdista siis vuorossa. Ja, minkälainen tää peli oli? Kello on 20 ja 34. 34 ja tunti suunnilleen videon pituudessa. Mä käyn hakemassa väliin tuohon kahvin. Noin tässä välissä. Mitähän mulla on täällä raktoritilanne? Katsotaan se tunti. Valmiiksi tossa. Omistaako tää maatila peräkärryjä? Onko mulla peräkärryjä? On mulla jossain peräkärryt. No näin on, mitä mä en oo nähnyt. Yeah.
kirkon pihasta hankkimassa tuota emeltöyä. Mä muistasin, missä se kaupan piha on. Tän kuitenkin tän Peltolan samaan. Sittenhän tää on valmistaja huomannut. Kierroksen kuvaamiset. Video tulee sitten huomattuminen huomiseen. Silti. No, nousee ne muutakin huomiseen. No, tehdään sitten niin kuitenkin tää Peltola ykkönen tässä samaan valmistaja. Sittenhän nämä on, sitten päästään neljännekin. Tää on sitten niinku kolmen kierroksen viimeinen video. Sittenhän huomenna alkaa neljäs kierros. Huomenna, siis tarkoitin maanantaina on annettavasti. Täytyisi tietysti ostaa, kun ei varmaan siellä ole siellä ihan sama. Ostan tästä näin, tästä tommosen leveen pöydän, kun mä en tiedä, varmaan ajan tuolla kasepöytä. Mä otan nykkärin pöydän, koska mulla ei varmaan puimuriakin varaa ostaa, koska mulla ei tota, minkä mä haluaisin ostaa mitä pitää. Sampolaille mulla on vaan peräkärryksi. Niin mä tuon pöytät vaun, niin se, siinä ei tarvis. Tarvis mun tota lehmätalo täällä. Tää on mun lehmä. Tuon niittokoneen tänne samalla tuon. Mistä on tuommoisen niittokoneen, niin mä saan. Mitä on joskus toistettuna. Ja vaan se, että mistä ne koneet on sitten. Kartasta katsoa, vaikka tosta. Kartasta katsoa vähän, missä ne vois olla. No tuolla. Tuolla päitä. Ei tässä on numeroit näiden kohdalla. Kyllä se on ollut. No tuolla päitä. Missä se tuolla päin sitten on? Suurelle. Ne on siis tuolla. Ne on niinku vanhan lehmätarhan siellä reunas. Joo, siis sinne pitää mennä. Alright. No kartta, sitä ei tarvitse tiedä mitään, mutta tiedä, koska sitten vähän suuntaa. Tämä on. Muistaa, mistä pääsee pois täällä. Thank you.
kaupan kova. Näitä se on joku tämmönen jääraktori. Tie lähtee tosta tuonne mäelle ja tosta pääsee kotiin. Ja mä kiersin tuossa kuivuri on tuolla päin päällä tuolla. Tuo kaukaa kiersin lenkin ympäri ihan turhaan. Kierros olisi päässyt. Tällä. Kaadettava puu pois. Onko tää mahdollisuus tehdä metsähommia? Voiko näitä puita kaataa? Mä voisin tietää. Voisin kaataa. Se on se saha kuitenkin taas se. Toi vaalean puu, punainen tuo, mikä näkyy tuolla. No, se on. Mä pystyn kaataa. Mutta mä ostan moottorisahan nyt kuitenkin. Nyt saa varmaan nuorittaa kuulua. Ota Volkswagen. Jonsereliä, paljonko vuosteltu. Väli voisi ostaa Jonsereliä. Ja mihin päin vaan. Mitä voi? Mitä aina kaatuu.
Metsä on siinä kaarettavissa. Jees, jees, hyvä tuo nappi. Nyt voi juosta, kun ei ole saa kädessä. Wow, se on hyvä. Hyvä homma sitten. Saaks tääkin puut kaarettavissa? Veikkaan, et saa. Tämä on minä. Saa vaan tää puut. Mitäs nyt tehdään sitten?
mä voisin ottaa kaksi semmoista peräkärryä. Mä voisin kauhean korkeet ostaa. Mä otan näitä tämmösiä kärryjä kaksi. 15 000 näihin mahtuukin. 30 000. Kaksi ostaa. Tää on siis 777, vaan se 15 kohdista pelto on yksi viimeinen kolmanteen kierrokseen. Neljä viikkoa. Tässä oli neljä viikkoa, se on sitten 6 viikkoa jatkossa, jos kaksi vapaa viikkoa. Tää on siis talvi lomaa. Thank you.
kesäaikana sitten videoiden pituudet ovat tietysti lyhyempiä, niin periaatteessa olisi ajatella, että videot, niin jokainen video tulee, mutta ne lyhenee sitten huomattavasti, että videoiden pituudet mukaan paljon aikaa tehdä pituudet, jopa kymmenenkin videoiden aikaa ei
tupahtoi viereen, että ne takaisin samaa. Katsotaas tosta. Mitäs me ollaan puitu? Missäs me oltiin? Missäs me ollaan? Mitäs me ollaan puitu? Mitäs me ollaan tästä? No tää puitu. Tää oli varmaan se, mihin mä äsken puin. Joo, mut se ei oo samaa. Se on ohraa. Se on eri vilja. Alright. Se on ohraa. Tuolla on vehnää. Tuolla. Mut toi ei valmista. Tuolta on sisäänkäynti. Alright. Miten herää sitten? Tuolla olisi vielä vehnää tuolla. Voitaisiin kyllä ottaa tuo ohrapelto ensiksi. On tässä peltoja ja muitakin, mutta ne ei ole tota... No joo, se on sitten varmaan silleen. Otetaan. Mistäs voi päästä puimuriin tästä? Pitääks tässä olla tämmönen oja? Mistäs mun voisi tehdä tähän tietä? Eikö? Eikö vois siltaa tehdä tähän? No! Ei auta. Kai se on yritettävä. Minkälainen tästä tulee? Jes näistä on tää. Tääkö se on? Ora. Taas. Tosta. Tää kuuluu tota Valle Deva Dordogne oikeesti tää. Valle Deva Dordogne oleva tämmönen, mut mehän voidaan yrittää. Tehdään tähän tämmönen, paljon me saadaan tästä. Jos me vedetään tosta kohdemmin. Tuh. Tosta. Okei, katsotaan. Minkälainen siitä tuli? Oho, tää siinä on tämmönen. Jokin onnistunut. Mites tää? Ai kun paha muka. Monttu. Mites tää nyt tämmönen tuli? Mitä nyt ihan mennyt suunnitelman mukaan? Voisikohan tuo puimaria jo vähän kauemmaksi? Ihan mennyt suunnilleen mukaan. Puimari oli edes varmaan siinä. Vaikka se ei antanut sitä. Tässä vähän kauemmaksi. Jännä muotoinen. Pitää yrittää lisää maksaa kyllä. Tästä tulisi.
Tässä olisi aika tasainen, mutta täällä on aika pahan näköinen ura tonne päin. Ettei oikein muuten sinne tiehän asti, mutta se jyrkkä toi kurva. Ei ihan onnistunut tää, mutta tästä olisi... Tässä kohdin on tääkin aika jyrkkä tonne päin. Okei, täytyy mennä vähän kauemmaksi sitten tänne. Kokeillaan uudelleen. Saadaanko me... Ei ollut tarkoitus, että hyppää puimariin. Mennään tänne kokeillaan. Otetaan tosta. Uusi yritys. Alright. Tommonen. Otetaan sitten uudelleen. Tehdään sitten uutta. Mistä auta tänne? Osaa. Tonne voisi saada vielä. Meni sitten tonne tien päällä sitten. Alright. Se ei varmaan saa tonne sitten. Antjöpörö. Alright. Tätä saadaan ne pois sitten siitä myyllä. Tuossa on tietysti se tämmönen. Toi ei onnistu. Toi ei varmaan onnistu. Minkähän pitkä toi olisi tommonen, jos tommosen tämmösen pystyyks tän kääntää ja rotaatiota. No joo. Tää on niin pieni, ettei sitä varmaan ole. Ujan. Puimuriin mä tuosta menemään. Otais tämmösen tähän vaikka tässä metteriin. Ei. Metteri on nostunut. Silta idea. En tiedä mitä tästäkin tuli. Niin, mitä sitä näyttää? Tähän tein tämmösen sillan. Tähän vaikuttaa aika mielenkiintoiselta idealta. Tämmönen silta. Tää voisi olla parempi toi. Tästä voi päädä jopa puimuri yli. Ja me kai putu tonne ojaa. Uusi tommonen silta idea. No tästäkin, mites tää juttu tässä? Aika paha polo. Mä täytän ottaa noi pois. Tää ei oikein onnistunut toi. Miks se menee sitten? P ja... Alright. Tää ei onnistunut. Tää ei ja... Ei kuta. Sori. Mitä tosta? Tosta noin ja... Myydään. No niin, se on sinne. No nyt niitä ei enää siellä ojas ole. Se on jotain, jos on jäänyt, jotain jäänteitä. Eikö tähän tämmöisiä jäänteitä sitä? Siitä äskisestä tekemisestä, tekeleistä. Muokkiks se tolleen? No mä tein tommosen sillan tämmösen. Tämmösestä pääseekö tosta puimari yli? En tiedä, kohtahan se nähdään. Ei siihen semmosen sillan. Ei oo kyllä tarkoitettu tähän tarkoitukseen, niin semmosia korokkeita. Korokkeita semmosia, että tähän pääsee. Thank you.
onnistu. Ei onnistu, ei. Tästä rakkari löi. Kuinka ei kyllä pääse sinne sinun pakkoon. Hyviä luolta. Tällä viskaa, mikä tämä on. Kyllä jaksa sitä pitkiä. Kela. Otan tän pois, kun tähän se jäi. Thank you.
sitten vielä kolme minuuttia aikaa. On varmaan ehditty tätä peltoa tänään puimaan. Aika iso pelto. Tietysti. Ainakaan seuraava pelto. Tähän reunaan johonkin, missä se olisi hyvä paikka. Se on tää maatila. Tää on aika syvä oja, ei tässä kyllä. Ei tähän kyllä paljon mitään laita. Tää on joku, se on joku valtaoja. Ei tonne, kun mä nyt semmoista rautaa laita, se häviää tonne. Hei, tonne leveenkin. Toi on joku valtaoja. Kiitosta, mitä niin vaatia tehdä käyli. Tämähän on valtavan iso oja. Tähän, mutta tästä niin vaan vedetäkään tietä yli. Tästä näin. Tän kulmaa. On mikä oja. Tosta tonne. Kalon viereen. Sitä se on niin hyvä mennä tonne. No! Ei tää, ei me luovuteta. Ei me luovuteta. Ei me luovuteta. Annaas tos. Testataas. Meillä on vielä kolmas tämmönen idea. Tässä pukke. 500. Tämmönen. Ai jaa, tulee raule. Noi puut tulee tonne pellolle. Ei oikein hyvä tommonen. Ja se pääsikö on tosta. Tää on niin pitkäkin, että voin tota kääntää tota tohon. Noin viistottain. Tohon noin kulmittainen tohon. Pääsee tonne kulmittain ajaa tonne. Tohon noin, että se lähtee niinku tosta kulmasta tonne. Tuohon pellolle, tosta kulmasta lähtisä. Laittaisin tuohon noin. Toho. Testataan. Niitä on paljon maksannut. Mites tää tie? Tästä pääsee kulmittaan, tässä pystyy ajaa puimuriinkin. Siisti. Ja
Se puimurillakin ajaa tästä näin siltaa pitkin. Silta tehtiin tänne, että parannellaan. Tää pelto, heinäpelto. Tasan. Onhan tää tasan. Tästä päästä kotiin. Täydellistä. Täydellistä, täydellistä. Meillä on muat tämmöset jankkeet. Tässä pääsee puimuri vajoimaan. Tää on parempi, tää tiedä. Kautta pääseekin tänne paremmin, että no, saa nyt raudat jäädä sinne ojaan. Wow. Sellainen kotitie siinä pellolla. Tää on niin pitkä matka lähteä kiertää, kun saa kiertää tuolta asfaltin kautta. Kotitie sitten on siinä pellolla suoraan tähän. Yeah.
pitäiköhän olla siinä olemaan sitten kaikki koneet ja hommat. Ja Kalliolle verrattelee Kalliolle kuolleen. Joo, mitä saa? Täällä on naisi. Minä olen tuommoinen. Kaikki talokunnassa lämmitellään tässä vähässä. Joo, semmoistahan siinä on paikka tommoseen maisemaan. Siellä vähän siltakin näkyy tausta. Joo, tää oli tuntia 3.14 minuuttia ja 777 videon numero parmesimolle, että 15 koodista pelkoa 1. Ja viimeinen siis tästä 3.3. kierroksen videoja. Ensi viikolla sitten maanantaina huomenna tässä MT-videot uusia, mutta voi olla, että tämä menee ensi viikolla. Huomisen latauksia tämä video ja sitten maanantaina alkaa varmaan silloin 17 pelit palavat taas takaisin, aloitetaan niin. Kaikenlaisia muitakin pelejä tulee, että muutakin kuin varmaan semmoista pelejä. Joo. Ja www.massikka61.com sivulta näkee lisää mitä pelejä on tulossa. Ja videoita siis. Videoita. No niin, Massikka 61 kiittää seurasta ja näkemiin.